myönnettiin, että tarvitaan naisia, myönnettiin, että toki on hyvä, että niitä tulee ja saisi olla vaikka enemmänkin, kun niille ei nyt ihan suoraan kun sanota, että kun ei niille tarvitsisi maksaa palkkaa, eikä ne nyt näkyisikään niin kauhean hyvin. Että se oli vaan tämmöinen mentaliteetti siinä, että se ihan oikeasti se oli näin. Apulaispoliisimestari, joka oli silloin semmoinen Edward Uria, niin hän oikein sitten innostui siitä, kun hän tenttasi mun sitten. Ja hän oli semmoinen hauska, hyvin persoonallinen mies, niin hän sitten saapastui siinä ympäri. Musta oikein tuntui näin, että pitää katsoa. Sano, että että nuori kookas nainen, mielisairaanhoitaja, isoisäkin on ollut poliisi ja poliittinenkin vakaumuskin on, mutta ei suostu sitä ilmoittaa. Että se oli tämmöinen hauska ja niin kuin pikkuinen näytelmä, nyt kun sitä miettii. Mutta se silloin jännitti ihan se hirveästi. Ja mä kävin poliisikoulun sitten vasta 69. Mä olin ollut 9 vuotta, kun mä vannoin virkavala. Ja vannotettiin sitten näitä virkavaloja, niin silloin niin apulaispoliisimestarista kysyi, että mitäs neiti Saarinen tekee täällä. Niin mä sitten sanoin, että mä en ole vannonut virkavalaa. Niin hän vähän niin kuin kuohahti siinä, että no kuinka se on mahdollista, kun te olette niin kauan töissä ollut. Mä sitten kerroin, että 2 kertaa laitoin lappuun nimeni, kun tuli tämmöiset listat silloin aikanaan, että piti mennä virkavalla vannomaan, johon kuului myöskin haastemiehen vala samassa. Ja 2 kertaa sen ryhmän komisario sanoi, että sinne ei sitten mennä. Että miltä se nyt kuulostaa, kun siellä lukee, että haastemies ja neiti on nainen. Peruspalkka oli muistaakseni pitkään yhtä palkkaluokkaa huonompi. Ja sitten kun tuli yöllisiä, niin todettiin, että ei sitä naista siellä yöllä tarvita. Sitä meni aina muutama aika, kun todettiin, että kyllä se sitten vaan muutenkin tarvitaan. Että aina se sitten jotenkin vaan meni veikeästi, että naista ei tarvittu sunnuntaisin. Mutta jos tuli tarkastettavia, niin se haettiin kotoa ilman, että siitä tuli mitään korvausta. Että niin, kyllä se aina niin kuin hiukan oli huonompi. Että se oli sitä hamealennusta, niin kuin mä sanoin eläkkeelle lähtiessä, että se vielä sielläkin vaikutti. Ihme, kyllä. Ja mulla oli hieno jakkupuku, kun mä menin sitten työhön, niin tämmöinen terylleen jakkupuku, missä oli kaunis pusero alla ja siihen aikaan pidettiin hattua ja oli hanskat naisilla. Ja työtoveri sanoi, että no niin, lähdetään preventiiviselle. Tämä oli semmoinen sana, mitä käytettiin. Ja niin minä sitten pistin hatun päähän ja hanskat käteen ja otin vielä laukunkin siihen sitten, niin tämä kaveri katsoi ja hän sanoi semmoisella sanalla, mitä mä en yritin sanoa, niin sanoi, että pistä puolet pois, niin sitten mennään. Se meidän toimenkuva, että se oli niinku tämmöistä etsivää työtä, eli me kuljettiin kadulla, seurattiin, se irtolaislaki oli hyvin pitkälle just mitä niinku valvottiin, niin se oli tätä kadulla katselemista ja tätä seurailemista. Sitten oli tämä alkoholilain valvonta, mikä tuli, taikka oli meillä tehtävänä, niin siinä oli myöskin tämä, että oltiin niin kuin ryhmänä joko 2 tai 3. Mutta sitten jos oli semmoisia niin kuin autojuttuja, noita rekkajuttuja, niitähän ratsattiin myöskin. Oli tämmöisiä niin sanottuja rekkatyttöjä. Me otettiin puhutteluun ja vähän aikaa tarinoitiin usein. Myöskin puhutettiin tämä kuski, mistä on ottanut, missä tarkoituksessa ja minnekään on menossa ja henkilötiedot otettiin. Ja sitten oli näillä nuorilla, niin niillähän oli tämä vaeltelu, eli oli tämä autotyttö, jotka kävi autoissa. Sanotaanko, että ne oli niinku sellainen eräänlainen ammattikunta oikein, että niitä oli hyvin paljon ja taudit levisi. Eli tauteja silloin alkoi, nämä sukupuolitaudit alkoi näillä nuorilla olla aika lailla melkomoinen riensä. Niitä sitten otettiin autoista alas ja vietiin lääkäriin ja saatettiin kotipaikkakunnille. Sitten jos oli tuolla puistoissa näitä tai jossakin tämmöisissä asemilla, rautatietä ja linja-autoasemilla näitä niin sanottuja maleksi-asiatta, niin ne puhutettiin ja jututettiin ja jos siinä oli aihetta, ne tuotiin osastolle sitten niin kuin tavallaan lisäkäsittelyyn. Joko niille annettiin huomautus, varoitus tai sitten ne laitettiin irtolaislain perusteella niin sanotusti sisälle. Sitten oli tämä homoseksuaalisuus sillä tavalla, että tiedettiin pareja, joihin ei sitten puututtu. Eli ne oli näitä semmoisia salaisia, joista jonkun verran tiedettiin. Mutta sitten oli nämä tämmöiset seuran etsijät ja ne oli ne vessat sitten ja usein miten ne oli miehiä, taikka aina. Minä siinä olin siinä vessan ovella sitten ja kollega istui siellä penkillä ja meni joku tämmöinen ukkeli sitten tämän penkillä istuvan kollegan luo. Eikä hän jotain sitten kysy, kun tämä kollega vaan jotenkin torjui, että hän nyt istuu. Älkää yhtään surko teidänkin vuoro, ne tulee kyllä. Ja
se oli sitten oikein iso työnantaja, tämmöinen mielisairas, nämä mielisairaskeikat, nehän oli tämmöisiä, mikä meitä työllisti sitten huoltopoliisia oikeinkin kovasti. Se oli siihen aikaan sillä tavalla, että se ei tarvinnut tulla lääkärin kautta se pyyntö, vaan joku omaiset tai suku voi pyytää, että se on nyt kyllä niin sitten, että se pitää nyt justiin lääkäriä sairaalaan saada. Ilman, että siinä nyt oli kovinkaan paljon sitten välttämättä aivan tämmöistä psyykkistä sairautta. Toki oli sitäkin, mutta sitä myöskin joskus pystyttiin väärinkäyttämään. Kaikkeen tilanteeseen, semmoisen kaikkeen rankkuuteen ja pahuuteen, siinä on aina ollut alkuun joku syy, joka on sitten lähtenyt niin kuin sitä asiaa, sitä ihmistä ja asiaa viemään. Aivan viimeisillä hetkillä oli semmoinen oikein paha, semmoinen ryöstöihminen, joka teki pahoja ryöstöjä ja oli hyvin paha huumetausta ja oikein paha ihminen. Ja sitten kun häntä kävi vaimo ja lapsi tervehtimässäkin, niin ikinä mä en unohda sitä, kuinka hän kohteli niitä. Se oli jotain aivan, ja se lapsi koki sen ihmisen isänään. Eli kaiken sen säästä ja tämän pahan ja tämän kaiken hirveyden keskellä, niin nähtävästi hän oli kuitenkin hyvä isä. On ihan hyvä luonnehdinta, kun mun Aisaparin vaimo, nyt kun me ollaan näissä eläkeläisissä, niin hän joskus sanoi, että, tai itse asiassa kaksikin tuota mun mieskollegan vaimonsa, kuinka sä oot noiden kanssa kestänyt? Tuollaista, kuinka sä oot jaksamasta, jos olisi ollut joka asiasta aina suuttunut, niin olisi saanut olla 32,5 vuotta aina vihainen. Kyllähän se semmoista oli, että paljon piti niellä ja paljon sai kuulla, mutta sitten piti myös itse antaa takaisin, mutta ei siitä mitään tule suuttua. Ei siitä mitään tule. Nämä nykyiset nuoret, jotka ei ole enää nykyisiä nuoria, vaan niin kuin mä sanoin viime vuonna, kun kutsuin kaikki nämä keväällä, ne vanhat naiset, niin kuin mä sanoin, niin ne sanoivat, että sä teit paljon työtä siksi, että heidän oli helpompi sitten. Mä pyrin kertomaan hirveän paljon sitä pahaa puolta, mitä mä niin kuin pystyn heidän kanssa juttelemaan. Eli niin kuin tuomaan esille, että se ei ole kovin herttaista työtä, eikä tämmöistä statustyötä, vaan se on todella raakaa ja rumaa puurtamista.